Oli mulkin kanssa sama homma, kun tuohon yrittäjäksi lähti, että noi kalusteet kyllä oli aika kalliit. Mä oon mennyt niihin lähemmäs 20 000 euroa, mutta mulla taas maailmankaikkeudessa järjesti pääsin sinne UPM:lle töihin. Eli pääsi tekemään kuitenkin muutaman vuoden aika kovaa tiliä. Eli se on tehty isot säästöt, niin uskallat hyppää yrittäjäksi. Oliko varmaan ostaa kaikki, että ottaa lainaa yhtään, niin se oli mulle tosi iso apu. Että jos se olisi UPM:lle päässyt aikaisemmin, niin en tiedä, olisiko tässä tullut mitään. Taas on kuitenkin niin kallista kaikki laitteistus ja koulutus sun muu, niin se olisi voinut jäädäkin. Että tai järkeenpäin kun miettii, niin kaikilla on tarkoituksessa, että ihan joka asia on aina, mikä siellä on merkityksessä, vaikka ei sitä heti alussa löydäkään sitä kultaista lankaa sitten sieltä. Eli tämä hoito on enimmäkseen teen ihmisille, mutta tämä toimii myös eläimille varsin hyvin. Hoito, bioresonanssiterapia, perustuu hyvin paljon kiilaiseen lääketieteeseen, eli tähän mittaukseen käytetään näitä meridiaanin akupisteitä. Ja nyt tämä laitteisto kohta käy syöttämään näitä eri taajuuksia tänne bamban kehoon. Ja aina kun se tapahtuu resonanssi, niin se kertoo, että se vastaava myrkky, loinen tai muu ainessa löytyy sieltä. Eli tämän hoidon avulla pystytään hoitamaan oikeastaan vaivaa kuin vaivaa. Ja yleensä eläimet on vielä paljon herkempiä näille homeopaattisille aineille, että niissä kyllä huomaa sen eron heti. Ja nyt kun hänestä vielä löytyi lisäksi näitä askarisukkulamatoja, niin pitää sitten se apteekin matokuuri vielä ottaa, niin sen jälkeen on taas pampa täydessä kunnossa. Ei tässä enää olla minkäännäköistä ongelmaa.